0-1 numeroista toiseen erään. Tähän erään HPK:lta jälleen Schneider Laamanen puolustajiksi. Hyökkäykseen Sprux, Leino ja Louhi. Ässät aloittaa ykkösellä Marko Kivemäki, Aki Uusikartano, Kristian Kuusela, Pasi Peltonen, Matt Nickerson. Uusikartano aloittamaan. Ja hän saa vastaansa Ville Leinon, joka on noussut jo pudotuspelien pistepörssin sijalle 4. Kivemäki siis ykkösenä 13 pisteellä, Leinolla 10 pinnaa. Ja Leino potkii kiekon Riksmanille. Peltonen maali taakse, Nickerson ottaa kiekon, hänelle tulee hiukan kiire. Näin Laamanen vetää päätyyn, tilanne on kuitenkin paitsi jo vasta 16 sekuntia takana ja yleisö on vielä täysin uinuksissa. Tosin tässä tauon aikana takanamme on hallin ravintola ja sieltä kuuluu kyllä sellainen möykkä, ettei paremmasta väliä. Kyllä, ja varmasti nämä kaverit on siirtymässä juuri tällä hetkellä tuonne katsomon puolelle. Ja yksi taklaus porilaisilta ja katsomo on tulessa. Patahenki nousi hetkellisesti ainakin ravintolan puolella. Viedäänkö se sitten areenalle asti, se on toinen asia. Mikko Rautee pelaa jo 16 finaaliotteluaan. Ja viime ottelussa hän teki ensimmäisen finaalimaalinsa. Laamanen ajaa nyt Rauteen seinille. Kiekon ottaa Schneider, lähettää sen saman tien Forestille, Takala väliin ja Takala tuuppaa kiekon eteenpäin. Siinä on tilanne, jossa Schneider pelaa kyllä erittäin tarkasti. Jos Ässät olisi tästä saanut kuvion päälle, siitä olisi syntynyt välittömästi maalintekotilanne. Mutta Schneider urakoi, hän on ehdottomasti HPK:n tukipilareita tällä hetkellä. Kyllä, vuoden varmaa peliä, hyvin liikkuva puolustaja, jolla on erittäin pehmeät ja hyvät kädet ja näkee koko kentän jatkuvasti. Schneider jatkaa myöskin ensi kaudella HPK:ssa. HPK:lta pelaajia tänään sivussa Jani Hassinen edelleenkin, kuten koko loppukauden. Mikko Jokela, kapteeni tästä tärkeästä finaalipelistä sivussa, oli myöskin edellisessä pelikielossa Porin tiistain tapahtumien johdosta. Ja jos maanantaina pelataan, silloin Jokela on jälleen mukana. Pasi Nielikäinen edelleenkin loukkaantuneena, kuten myöskin Jukka Voutilainen ensimmäisestä finaalistaan sivussa. Ja kiekon ottaa Hietanen. Hietanen pelasi elämänsä pelin täällä tiistaina, teki silloin 2 maalia, syötti 1. Hietasen maali minuutti 10 sekuntia ennen loppua ei kuitenkaan taannut voittoa silloin HPK:lle, vaikka peli oli 4-3. Ässät tuli vielä Kaipaisen maalilla tasoihin, Saarinen hoiti loput. Ässät voitti silloin jatkoajalla. Mutta nyt Ässillä on totinen paikka edessä. Voittaakseen Suomen mestaruuden sen on voitettava 2 ottelua putkeen tänään ja maanantaina. Tässä sarjassa kotijoukkueet ovat juhlineet tähän mennessä. Kumpikin näistä hienosta joukkueista on pelannut puhtaan sarjan näissä pudotuspeleissä kotonaan. Ässillä 6 voittoa Isomäen hallista. Se ei tällä hetkellä riitä. Sen on voitettava myöskin vieraissa. Astasenko vetää lukulle. Siellä on Virtanen jatkamassa, mutta ei osu kiekkoon. Lappalainen ottaa tilanteen haltuunsa kulmassa. Forsbacka taklaa. Ässät lähtee hyökkäykseen. Joensuu. Häneltä näppärä pikkuvippi Forsbackalle, joka tulee nyt ryminällä. Forsbacka huilasi edellisen ottelun. Virtaa täytyy löytyä tänään. Ensimmäisessä erässä sitä oli vähän liikaakin, koska Forsbacka istuu jäähyn. Nyt tulee Lappalainen, ei osu kiekkoon ja Nickerson taklaa välittömästi tilanteen jälkeen. Ottelun erotuomarina Markku Cruz. Yhteensä 10 rangaistusminuuttia ensimmäisessä erässä, niistä kotijoukkueelle 6, vieraille 4. Schneider ottaa kiekon. 3. minuutti toisesta erästä käynnissä. Louhi etenee laidalta ja tämä tilanne on vihelletty jo poikki. Mutta vieläkään merkkejä siitä ei ole, että pelin luonne muuttuisi selvästi. Ei ole. Ässät ei ole saanut kiekkoa syvään ja muutaman kerran ovat sen sinne heittänyt, mutta ensimmäinen kärkikarvaaja on ollut myöhässä ja ei ole päässyt kiinni kiekkoa. Ja HPK pelaa kurialaisesti, purkaa kiekkoa omalta alueelta pois ja Ässillä tässä tilanteessa on paine päällä. Ennen kokematonta huumaa elävät porilaiskannattajat nostattavat nyt tunnelmaa Isomäen hallissa. Laamanen ja Laamaselta kiekko Kuuselan mailan kautta eteenpäin Louhi väliin. Louhi pelasi 6. välieräottelunsa ja vasta nyt ensimmäistä kertaa Jyrki Louhi pelaa finaaleita. On siirtymässä kuitenkin muualle tämän kauden jälkeen. Sprux vedetään tylysti nurin. Ässä-hyökkäys käynnistyy.
Vauhdissa on Kuusela. Toiselta puolen tilanteeseen tulee Kivemäki. Wigman heittää kiekon aika rohkeasti eteensä. Brooks etenee laidalta. Louhi ottaa kiekon ja Louhi vastaa Forrest. Tähän pysähtyy Louhen meno. Kivemäki keskellä. Leino mukana. Ja poikittaisyöttö Kuuselalta. Tulee viivan päälle Uusikartano. Laidassa Kivemäki. Kivemäki yrittää kääntyä kulmaan. Uusikartano jatkaa vielä kerran ja näin Laamanen ottaa kiekon. Laamasen veto eteenpäin. Se tulee Väisäselle. Kiekon ottaa jälleen Kuusela. Kuusela Kivemäelle. Ja nyt tulee Kristian Kuusela. Hyvä jätkö viereen. Saarisen laukaus menee kuitenkin reilusti ohi maalin. Pentikäinen kiekon perään. Toinen puolustaja Ässillä tällä hetkellä Jesse Saarinen. Laitinen pelasi tiistaina täällä Porissa yli 33 minuuttia. Rautee. Laidalla Tuomas Takala odottaa kiekkoa. Sitä ei kuitenkaan hänelle saakka pystytä pelaamaan. Saarinen vetää päätyyn. Takala taklaa rajusti. Yleisö herää jälleen raivokkaaseen kannustukseen, kun kiekko pysyy hyökkäysalueella. Molemmat joukkueet onnistuvat pelissään, puolustuspelaamisessaan siinä mielessä, että vastustaja ajetaan jatkuvasti kulmiin ja laukaisusektorille ei ole mitään asiaa. Ei tosiaankaan. Erittäin hyvin pelataan tuo keskialue tukkoa ja pyritään ja pystytään pitämään vastustajaa jatkuvasti pienessä tilassa, pienessä kulmassa tuolla kulmilla. Ja tässä tulee nyt tärkeäksi se toisen miehen työ. Kakkosmies täytyy ajaa tonne maalille ja kiekkoa täytyy toimittaa sinne. Ässät on tehnyt kaikissa 6 pudotuspelin kotiottelussa vähintään 3 maalia. Nyt se on nollilla, kun Mikko Laine lyö kiekon päätyyn. Riksman pysäyttää rauhallisesti maalin taakse. Ässien hyökkäys käynnistyy jälleen, mutta katsotaan tuleeko siitä mitään. Siitä tulee aivan normaali tämän päivän avaus. Matt Nickerson sutii keskialueelle kiekon, käy välillä ottamassa tilanteen hallintaansa, lyö kiekko kuitenkin Korhoselle ja uusi S-yritys lähtee. Tämä on tällä hetkellä pelin henki Porissa ja siitä tulee sitten Peltoselle kiekon menetys, Riksmanin torjunta. Ja nyt on keskellä Schneider aivan vapaana ja kiekko Schneiderille, hän nostaa etunurkasta yli. Siinä oli Schneiderilla kyllä ratkaisuavaimet käsissä ja Riksman pelatti tilanteen erittäin hyvin, valtaa mielen, tulee vastaan ja siinä jää kulmat vähin, mihin Schneider voi laittaa. Sama maali pääsi Schneider yrittämään myöskin tiistaina. Ei onnistunut silloinkaan, mutta Peltoselta kiekon menetys. No nyt alkaa sitten kymppejä tulla. Kympin karjuu itselleen Matt Nickerson. Hakkaa mailansa rikki vielä jäähyaitiossa. Pahan paikkaa. Ässillä muutenkin kapea puolustussektori tällä hetkellä ja näihin ei yksinkertaisesti ole varaa. Profiilipelaaja, profiilipuolustaja. Nickerson sanoi ennen ottelua haastattelussa, että tämän yleisön edessä hän pelaa iho kananlihalla, mutta tuntuu, että aivotkin ovat välillä kananlihalla. Kyllä. Kymppi tästä Nickersonille. Erittäin hölmöön paikkaa. 25 minuuttia ja Nickerson 10 minuuttia. Hän on jäähytilaston kakkosena näissä pudotuspeleissä. On ottamassa omaa paikkaansa sen tilaston kärjessä. Runkosarjan ykkönen hän oli lähes 240 jäähyminuuttia. Tämä teettää tietysti Toivolalle murheita. Nickerson pelaa yleensä yli 25 minuuttia ottelua kohti, mutta seuraavat 10 hän on ottelusta sivussa. Ja puolikuntoinen Forrest lyö kiekon keskialueelle. Sitten tulee rangaistus kiinni pitämisestä. Alkaa pelissä olla sähköä. Uudenlaista. Joensuu ja Leino vääntävät toisiaan nenästä. Rangaistus Joni Lappalaiselle ajassa 25-32. Jotain tällaista kotiyleisö tässä tarvitsee. Kyllä, tää on sitä mitä Ässät hakee tuolla aggressiivisuudella ja tökkimisellä ja tilanteiden loppuun asti pelaamisella. Ja nyt se tuotti tulosta. He pääsee peliin mukaan. Maali tästä, niin kyllä täällä halli räjähtää. Ässät hakee 10. playoff ylivoimamaaliaan nyt. Ykköskolmikollaan, hyökkäyskolmikollaan Kivemäki, Uusikartano, Kuusela, Peltonen, Saarinen puolustajina. Eli Saarinen pelaa jäähyllä olevan Nickersonin tilalla. HPK:sta jäällä Brooks, Leino, Schneider ja Astasenko.
numerot 01 Leinon maalilla. Kiekko ristikulmaan ja sinne tulee Uusi-Kartano ja sinne tulee myöskin Saarinen, mutta vauhtia ei ole riittävästi. Ei ole. Siinä täytyisi S-pelaajien pelata se tuolta rännin kautta maalin takaa ja sitä kautta päästä kiinni kiekkoon. HPK:lla on liikkuvampi puolustus ja pääsee irtokiekkoihin tällä hetkellä joka kerta. Keskialueelta tapahtuu seuraava aloitus, vasta 18 sekuntia. Jäähyä takana, jäähyllä Joni Lappalainen, jolla on vasta 3-2 minuutin rangaistusta näissä pudotuspeleissä. Lappalainen on myöskin Savonlinnassa syntynyt, kuten HPK-pelaajista Leino ja Laamanenkin. Näin Leino ottaa kiekon ja minkäännäköistä paniikkia HPK:lla tässä alivoimassa ei ole. Peltonen, Sprugts vastassa keskialueella, Kivemäki saa kiekon. Kuusela, Uusi-Kartano menee maalille, Kuuselan syöttö on kuitenkin aivan liian löysä, Snyder katkaisee helposti. Jo 47 sekuntia rangaistusta takana, kiekko jälleen Pasi Peltosella. Kivemäki ottaa vauhtia vieressä. Siniviivalla on ruuhkaa, Kivemäki taitavasti, kiekko jälleen ristikulmaan. Uusi-Kartano tulee paikalle ja ottaa näin kiekon porilaisille. Tästä lähtee Patapaitojen ylivoima käyntiin, kun 50 sekuntia ylivoimaa on vielä jäljellä. Kivemäki taaksepäin Peltoselle ja Peltonen ottaa iisisti, syöttö vielä Kivemäelle. Maalilla on Jesse Saarinen, siellä on Matti Kaipainen. 5 maalia näissä pudotuspeleissä tehnyt Kaipainen. Uusi-Kartano, Kivemäki, yleisö on villinä, se haluaa nähdä nyt tasoitusmaalin. Tässä valelaukaus ja sen jälkeen kiekko Kaipaisella vastaan, mutta Wigman pitää maalinsa puhtaana. Nyt oli idea. Siinä oli erittäin hyvin pelattu tilanne. Peltonen nostaa mailaa, pieni feikki siniviivalla. Alivoimapelaaja heittäytyy sivuun. Ja siinä oli hyvä syöttölaukaus Kaipaiselle, joka ohjaa ja pääsee vielä irtokiekosta tönäsemään melkein koko maalivahdin sisään. Tässä tulee tämä hieno nosto. Näkee Kaipaisen tolpalla ja ohjaus. Hyvin pelattu tilanne. Kaipaisella jo yli 50 pudotuspeliä tilillään. Hänellä on 1 mitali Ilveksestä keväältä 98. Jaetaanko tämän ottelun jälkeen kultaiset mitalit HPK:lle? Sen aika näyttää. Nyt Ässillä kuitenkin taka-ajon paikka. Toivoselta kiekkoa Justin Forrestille. Raute, Haisi ja Ramsey, Kaipainen ovat jäällä. Kiekko Forrestille. Forrest vetää luukulle. Hyvä ohjaus Haisilta, mutta vielä pysyy HPK maali puhtaana. 7 sekuntia ylivoimaa jäljellä. Yleisö alkaa jälleen hirvittävän rypistyksen. Toivoselta kiekko Rauteelle. Kaipainen menee luukulle. Raute ahdasta on. Ja nyt pelataan nätisti paikka Kaipaiselle, mutta aivan kunnon laukausta sieltä ei tule. Ja niin on HPKkin täysilukuinen. Ässi on kakkosketju, sai erittäin hyvää ylivoimaa pelattua tähän paikkaan. Ja he nimenomaan haki viisikolla vauhdilla. Tuli sisään hyvällä liikkeellä ja sitä kautta sai hyviä maalintekopaikkoja. Siinä oli idea ja yritystä, pari hyvää yritystä Ässillä tämän ylivoiman aikana. Nyt pelataan kuitenkin tasakentällisin, täydet miehistöt jäällä. Varmaan on, että täällä katsomossa tänään myöskin sattuu ja tapahtuu. Yleisö on saanut täällä nauttia todellisesta kiekkokeväästä. Ja mikä sen hienompaa, minkälainen kruunu tälle tulee. Nyt on kuitenkin sen näköinen tilanne, josta HPK saa minkälaisen hyökkäyksen tahansa. Lopulta tämä touhu menee liian pitkälle ja paitsio, kun 8 minuuttia toista erää on hetken kuluttua Isomäen hallissa Porissa pelattuna. Uudet miehet jälleen ja tämä on kyllä aikamoista henkien taistelua tällä hetkellä. Se tietää myöskin Mika Toivola, joka on jättämässä tämän kauden jälkeen tämän joukkueen. Eli tämä on Toivolan viimeinen ottelu tämän yleisön edessä. Tunteet ovat pinnassa joka puolella. Peltonen 12 minuuttia erää pelaamatta. Haisi pysäyttää Jyrki Louhi, joka on tällä hetkellä kapteeni Mikko Jokelan ollessa sivussa. Eli jos HPK tämän pelin voittaa, Louhi on pelaaja, joka saa kannun nostaa. Louhelle hieno palkinto pitkästä urasta, mutta siihen on turha vielä tähän asiaan mennä, sillä peliä on paljon jäljellä. Lähes puolet ottelusta vasta takana.
Siinä edelleen tilanne oli Ässiltä nyt sitä peliä, mitä he haluaa ja mitä nimenomaan yleisö haluaa nähdä. Kiekko päätyy sinne 2 miehellä kiinni. Viskotiivius on tarpeeksi sopivan mittainen ja heti päästään kiekkoon kiinni. HPK on osannut tällä kaudella pudotuspeleissä pelata nimenomaan tällaisessa 1-0 johtotilanteessa. Se kaatoi 1-0 ensimmäisessä finaalissa Ässät, se kaatoi IFK:n 1-0 ja onpa loistava torjunta. Kuusela pääsee Forestin laukauksesta vielä jatkamaan ja kiekko Wigmanin räppylä, aivan ilmiömäinen torjunta. Kyllä, tässä se tulee. Foresti juuri oikein heittää ranteella maalia kohti ja se on pari metriä menossa ohi, Kuusela pikku chippi siihen ja siellä on räpylössä. Ja myöskin Ilvestä vastaan HPK otti samoilla numeroilla voiton Forest. Forestin laukaus suoraan päin Jyrki Louhen suojuksia. Ässät aloittaa jälleen oman pyörityksensä, Leino ottaa kiekon, siirtää sen ränniin. Sprux odottaa kiekkoa, Kuusela taklaa. Sprux ei ole tästä taklauksesta moksiskaan, vaan pelaa kiekon pois alueelta. Erittäin passiivista pelaa kyllä HPK juuri nyt. Kyllä. Kostautuuko, se on sitten taas toinen story. Kuusela ei saa Kivemäen sinänsä ovelaa syöttöä haltuunsa ja tämä on pitkä. Nimenomaan HPK määrää tällä hetkellä pelin tahdin. Pitää keskustan tukossa ohjaa Ässät tonne sivulle ja niin kauan kun he pystyy tätä tekemään, niin heillä ei ole mitään hätää. Ja Ässillä lähinnä hiki, joka pintaan tulee, on tuskahiki. Kyllä. Siihen tarvitaan nyt raakaa työntekoa ja kiekkoa maalille. Joensuu on tällä hetkellä Rauteen ja Kaipaisen kanssa samassa nipussa. Edelleenkin Matt Nickerson kärsii 10 minuutin käytösrangaistustaan. Tämä sopii HPK:lle kuin mälli poskeen, tämä erittäin katkonainen peli, jossa vastustaja ei saa minkäänlaista varsinaista pyöritystä päälle. Se on totta. HPK:lla pysyy hermokontrolli kunnossa. He nauttii tästä tilanteesta koko ajan ja mitä pitemmäksi peli etenee, niin Ässien paine kasvaa ja tuska samalla. Keskialueella mailat käyvät aika korkealla. Siinä Matti Kaipainen käy hermostuttamassa Janne Lahtea. Kiekko tulee Rauteelle. Rautee poikittaiskuljetus keskialueella, mutta yhtään patapaitaa ei ole kulmassa. Siellä on David Schneider. Schneider voi rauhassa avata. Hallitusti lähtee HPK-hyökkäys. Ja Väisänen yrittää päättää sitä, Keinänen tässä tilanteessa syöttäjänä. Ja nyt tulee Schneiderilta pikku kämmi, mutta hän hienosti taistelee, selvittää tilanteen ja Schneider jää naputtamaan linjatuomarille, joka oli tilanteessa jaloissa. Laamaseltaan Janne Lahdelle, ottelun avausmaalin tekijä elementissään. Päädyssä hän ryskyttää, suojaa hyvin, käyttää isoa kroppaansa erinomaisesti. Käy välillä polvillaankin, mutta pystyy pitämään kiekon edelleen HPK:lla. Toivonen liimaa Lahden seinää vastaan ja Ässien on lyötävä kiekko päätyyn. Wigman jättää kiekon Veli-Pekka Laitiselle. 4. finaaliottelu on puolivälissä. Numerot ovat 0-1. Paljon tulee HPK:lta kuitenkin paitsi. Kyllä, siinä oli vaihto kesken. Siellä oli pientä kuhinaa päädyssä, ei kerennyt alueelta pois. Ja hetken kuluttua takaisin 4. finaaliin Isomäen halliin Poriin. You only make beautiful music if you know how to play in an orchestra. Heated like a sauna, penetrating through your body, rhythmically we massage, with hip hop mix up the samba, with samba. Tiistain ottelussa Porissa mainoskatkon aikana porilaisyleisö alkoi tanssia intiaanitanssia ja oli hajottaa koko hallin, mutta nyt katkon aikana ainoastaan hämeenlinnalaiskatsojat pitävät ääntä. Herättävätkö he porilaiskannattajat? Syytä olisi, jos Ässät haluaa vielä tapella Suomen mestaruudesta. Peltosella 1 pronssi vuodelta 1995.
Ja Ässien hyökkäys lähtee jälleen samalla laululla liikkeelle. Pitkään päätyyn ja yleisökin reagoi omalla tavallaan olemalla hiljaa. Kyllä. Ässillä on tällä hetkellä suuri tuska päällä. Heidän viisikkopelaaminen ei toimi. Syöttöjä ei saada omille ja hyökkäät ei pysty hakemaan vauhtiin sitä ensimmäistä avaussyöttöä. Siinä hyvä esimerkki, minkälaisissa tunnelmissa joukkueiden kannattajat tällä hetkellä tässä ottelussa elävät. Matt Nicholson edelleen jäähyllä. Hänen kymppiään on vielä sellainen raaka 5 minuuttia jäljellä. Louhi on aloittamassa, saa vastaansa lopulta Kivemäen. Pelkoon rankasti ennakkoa otti Kivemäki tässä aloituksessa, mutta peli saa kuitenkin jatkua. Näin vetää Leino kiekon kohti Riksmania, Forrest on välissä, Toivonen ottaa kiekon ja Toivoselta toivotaan syöttö eteenpäin. Se tulee hänelle bumerangina takaisin lapaan. Uudelleen Toivonen, syötössä ei ole tolkkua. HPK lyö keskialueen tukkoon ja siitä läpimeno on tällä hetkellä lähes mahdotonta. Uusi kartano. Liikettä pitää Ässistä löytyä. Sitä pitää löytyä selvästi enemmän. Nyt on vauhtia luistimissa. Kivemäki, laukaus pienestä kulmasta. Ja kiekko katoaa sinne maalin taakse. Nopea laukaus suoraan syötöstä. Jesse Saarinen ampuu. Nyt tulee jälleen elämää halliin. Saarisen laukaus epäonnistuu. HPK lähtee välittömästi vastahyökkäykseen. Louhi lyö jarrut päälle. Sprugts. Syöttöyritys löysästi Louhelle. Saarinen ottaa Louhen kiinni. Louhi pystyy pitämään kiekon. Pienestä kulmasta vetää Sprugts. Riksman peittää kuitenkin etunurkan. 12 minuuttia hetken kuluttua pelattu tästä toisesta erästä. Janne Lahti on tehnyt ottelun ainoan maalin ja Saarinen Lahti vetää pikkukampin maalin takana ja sitten vetää uudelleen. Vieläkään Cruz ei reagoi. Nyt olisi Ässillä vastahyökkäyksen paikka, mutta nämä ensimmäiset syötöt ne ovat jatkuvasti epätarkkoja. Astasenkon avaussyöttö. Lahti edelleen. Lahti on kyllä pelannut nyt sellaisen vaihdon, että varmasti joka puolella tuntuu ja Lahti ja Forsbacka vaihtavat muutaman iskun. Molemmat menettävät kypäränsä. Ja tässä on vähän haikuja edellisestä ottelusta. Silloin jäällä oli 3-4 kypärää yhtä aikaa ja nyt yrittää Ässät kyllä omalla tavallaan sotkea tätä HPK-peliä. Ja selvää on, että jotain sen on tehtävä. Kyllä, näin ei voi jatkoa. Ja Forsbacka teki sen, sytyttää hallia pikkuhiljaa, haastaa pientä riitaa siellä ja Ässät tarvii nyt herätyssoittoa. Kellot kilisevät. Puolinkelloista ei vielä onneksi ole kysymys. Joensuu potkii kiekkoa maalin takana. Hietanen ottaa kuitenkin taitavasti kiekon HPKlle. Näin HPK-hyökkäys lähtee. Mutta HPK ei näissä hyökkäyksissä riskejä. Se ei ota. Se johtaa 1-0. Ja se on se, joka on pelaajien takaraivossa varmasti. Jaloselta ohjeet ovat olleet selkeitä. Pelaajat tietävät tällä hetkellä tarkalleen mitä jäällä touhutaan. Pasi Peltosen jättö taaksepäin. Raute ottaa kiekon. Joensuu menee luukulle. Ja Raute vaikeuksissa. Rauteen syöttö tulee kuitenkin Kaipaiselle, joka runnoo kiekkoa maalille ja sitten tulee jäähy HPKlle. Joensuu sukeltaa tilanteeseen vielä jälkijunassa. Sailio heittää jo hanskatkin jäähän. Kiinni pitämisestä tulee rangaistus ajassa 33-22. Ja se oli juuri niin kuin sanoit, niin jotain tällaista Ässien on saatava aikaan. Kyllä. Tämä on ollut Ässiltä ainoa kenttä, tämä Rauteen kenttä, joka on pystynyt hoitamaan kiekkoa tonne päähän jatkuvasti luomaan painetta. Muut kentät on ollut selkeästi unessa. Ja nyt ottaa Cruz nuoren Joensuun puhutteluun. Kyllä, siinä maalin edustalla Joensuu vahvana pelaajana tulee ja torppaa siinä Sailion taisi olla. Ja siinä vaiheessahan jäähy oli jo tulossa. Jäähy oli jo tulossa ja Cruz tekee ihan oikein, antaa huomautuksen siinä pojalle, että nyt täytyy tommonen loppua tai tulee penaltti. 33-22. Juha-Pekka Loikas 2 minuuttia. HPK:lla 8 jäähyminuuttia, Ässillä 16. Mika Toivolan liikuntatieteiden opiskelut ovat vielä kesken. Jalonen on omat jo suorittanut. Ässien ylivoima yleisölle tässä vaiheessa riittää katsottavaa, kun Ässät lähtee ylivoimalle. HPK:n alivoima on toiminut kuin ajatus. Toimiiko se nyt? Loikas jäähyllä. Keskelle
Uusikartanolle syöttö. Uusikartano jatkaa. Kivemäki ottaa hallitusti kiekon hanskalaan. Syöttö Uusikartanolle. Uusikartano vielä takaisin Kivemäelle. Ylivoima päällä. Sitä on minuutti 35 jäljellä. Ässät hakee tasoitusmaalia ja nyt tulee paikka sellaiseen. Kuusela lataa suoraan Kivemäen loistotarjoilusta, mutta Wigman pelaa huolellisesti ja hyvin. Leino tappaa aikaa. Vierestä tulee Peltonen, vetää koukun kainaloon. 1.20. Loikaksen rangaistusta jäljellä. Erää jäljellä 6 minuuttia. Yleisölle on tarjottu ainoastaan 1 täysosuma tähän mennessä. Tuleeko hetken kuluttua lisää? Nyt on paikka Forestilla. Forest ampuu. Wigman on tällä hetkellä hermojensa herra aivan selvästi. Wigman hallitsee tilanteen. Hän pelaa rauhallisesti. Tulee ruuhkista läpi, kuten tässäkin tilanteessa, ja tekee hyvän torjunnan. Maalivahdille paha sivuttaisliike tulee tohon ja Kuusela ampuu hyvin, mutta Wigman kyllä on jäätävän hyvin mukana ja pystyy torjumaan. Ja maskia täytyy ja liikettä saada tuohon maalivahdin eteen nyt ehdottomasti. Ja se, että Wigman tulee maaliltaan ulos, hän tekee itselleen pelaamisen aika paljon helpommaksi. Näkee kiekkoja eri tavalla. Kaipainen sutii tilanteessa vastustajalta mailan pois. Haisi syöttö maalin taakse. Nyt pyörii ässien ylivoima. Sitä on 54 sekuntia jäljellä. Kiekko Forestille viivaan. Näin sen ottaa Raute. Kaipainen on maalilla. Ja yleisö takoo villisti lehtereitä. Toivonen ei saa kiekkoa. 40 sekuntia vielä Loikaksen jäähyä jäljellä. Toivosen syöttö kuitenkin ruuhkaan ja näin Ässät joutuu hakemaan uudelleen vauhtia. Forest viivalla 4 miestä vastassa. Forestin syöttö, summittainen syöttö. Se on HPK:n puolustukselle helppo. Astasenko veivaa kiekon Toivoselle. 18 sekuntia vielä Ässä ylivoimaa jäljellä. Jälleen Justin Forest pystyy ainakin tämän kaltaisiin vetoihin käsipaketissa. Ja 7 sekuntia vielä on Ässillä ylivoimamahdollisuus. Nyt on paikka Forestilla, mutta kiekko hänen mailansa yli. Salama nopeasti kiekon perään. Väisänen louhisaa kiekon. Siirto jäähyltä tulleelle Loikakselle. Ja Loikas vetää korkean maalin takana oleviin verkkoihin. Peli poikki, kun 4 minuuttia 28 sekuntia on toista erää vielä jäljellä. Ylivoimassa siellä Toivonen hakkas mailaa viivalla aika valmiina ja näyttää suukaivan tällä hetkellä, että pistä sitä kiekkoa tänne, niin toimitetaan maalille. Ja näin juuri tulisi toimia. Liikaa hautoa tällä hetkellä Ässät kiekkoa ja HPK pelaa tilan ja ajan pois. Matt Nickerson on rangaistuksensa kärsinyt. Hän on seuraavassa vaihdossa varmasti jälleen pelissä mukana. Kiekko tulee Riksmanin maalille, mutta Riksman hoitaa sen kuitenkin siitä kulmaukseen. HPK aloittaa nyt oman pyörityksensä. Tässä Janne Lahti on mestari. Hän pitää kiekkoa erinomaisesti. Tekee itselleen vielä vetopaikan. Pienestä kulmasta laukaus lähtee ja Riksman ottaa varmaan kopin. Vahvaa päätypelaamista HPK:lta ja varsinkin Lahdelta. Loistavaa liikettä. Hyvin suojaa, käyttää isoa kroppansa ja sieltä pääsee vetopaikalle. IFK kasvatti. Juuso Riksman pelaa 9. seurassaan. Ja tämä kausi tulee Riksmanille olemaan viimeinen täällä Porissa. Se on ollut kuitenkin hänen todellinen läpimurtokautensa. Playoff-pelit, nämä viimeiset, eivät ole menneet kuitenkaan samalla tyylillä kuin kausi tähän saakka. Tänään on vielä paikka kirkastaa kilpeä. Virkaveli toisessa päässä, Miika Wigman pelaa loistavaa peliä tänään. Tämä on Wigmanille 11 playoff-ottelu tällä kaudella. Torjuntaprosentti lähes 93 tähän mennessä ja 3-0 peliä, ne tuli putkeen. Niistä kuitenkin pari tuli suht koht helpolla. Jos maalivahti pelaa nollan, pelaa tietysti aina hyvin. Ja uusi pudotuspeliennätys 3-0 peliä putkeen. Se on Miika Wigmanin hallussa. Ja ainoastaan HPK on onnistunut pitämään maalinsa näissä pudotuspeleissä puhtaana 4 kertaa. Karri Rämöllä 1-0 peli Miika Wigmanilla. Loput Haisi vie aloituksen Ässille. Näin vetää Peltonen suoraan päin Leinoa. Ja sitten vielä tilanne jää hiukan päälle. Tuomarit ovat kuitenkin nopeasti paikalla. Seuraamuksia tästä ei tule. Haisi, Ramsey, Komarov jäällä. Ässät pyrkii Leinoon jatkuvasti antamaan pientä tilanteen jälkeistä niittiä ja olemaan hänen niskassaan koko ajan, sillä hän on HPK-pelin sielu ja sydän tällä hetkellä. Matt Nickerson. Nyt on varmasti Nickersonilla jälleen ylimääräistä virtaa, koska hän kävi huilaamassa 10 minuuttia
erän alkuun ja Nicholsonin ranneveto. Wigman ohjaa kiekon kulmaan. Nicholsonilla tuntuu todellakin olevan nyt ylimääräistä energiaa. Hän heiluu hyökkäyksessäkin. Jää kuitenkin viivalle odottamaan kiekkoa Snyder. Ja Snyder suoraan Nicholsonille ulottuvana pelaajana erikoisella tyylillä. Nicholson pystyy pitämään kiekon hyökkäysalueella. Maalin takana on Rob Heisey. Kaveri Ramsey tulee myöskin paikalle. Ja näin ottaa Heisey uudelleen tilanteen hallintaansa. Syöttö luukulle. Aavistuksen on Komarov jäässä tässä maalintekopaikassa, mutta tässä pyörittää nyt Rob Heisey johdolla. Heisey hakee itselleen vetopaikkaa. Liukuu, mutta lopulta liuku loppuu. Peltosen raskas, hidas laukaus maalia kohti. Sen HPK-puolustus selvittää. Vajaa 3 minuuttia erää jäljellä. Hyvä peliä siinä Ässiltä ja Heiseyltä loistavaa liikettä kiekosuojaamista jälleen. Ja siinä näkyy, miten hän vanhaa kärkikoukkua käyttää ja pääsee vetolaukauksen. Tosta olisi ehkä jo pitänyt kiekko ampua Louhen jaloista maalille, mutta vielä hakee paikkaa ja Louhi pääsee estämään. Uudet miehet kehiin. Toivola peluttaa nyt jälleen ykköstään. Keinänen ja Uusikartano aloituksessa. Toivonen ei ehdi tähän. Nyt tulee HPK 2 vastaan. Toivonen tekee sen, mikä ikinä ehtii mukaan. Lahti on kuitenkin täynnä itseluottamusta. Finaalimaaliensa jälkeen hän ampuu itse. Toivonen menee maalille vartioimaan maalin edustaa. Lahti heiluu kulmassa. Uusela taklaa hyvin, yleisö riemastuu tästä taklauksesta. Astasenko potkii kiekkoa, pystyy pelaamaan kiekon eteenpäin hyökkäysalueella. Näin saa Toivonen hakea kiekon, kun 2.20 on toista erää jäljellä. Kivenmäki. Sailio vastassa. Kivenmäki menee lentämällä ohi. Nyt tulee Kaipainen keskelle. Kivenmäki vastaan Virtanen. Sailio ottaa kiekon. Sailiolta hyvä syöttö keskelle. Väisänen siirtää kiekon vielä Virtaselle. Virtanen ampuu pienestä kulmasta. Keskialueella Joensuu ei yllä kiekkoon. Sen ottaa Hietanen. Hietaselta eteenpäin kohti tuomari Kruusia. Joensuu. Nyt on vasemmalla laidalla ruuhkaa. Siellä on liikaa miehiä ja syöttötilaa ei ole yhtään. Pentikäinen 1,5 minuuttia erää jäljellä. Joensuu tulee vastaan. Saa matkalla pikku tällin Sailiolta. Ässien hyökkäykseen lähdössä ei ole mitään tolkkua. Vaihtoon meneville kavereille lähtee Nicholsonin syöttö. Ja HPK saa tulla rauhassa keskialueen yli. Sitten on Nicholson vastassa. Saa kiekon takaisin Ramseyltä. Näin kämppäkaverit syöttelevät siinä. Kunnes lopulta Nicholsonin avaus menee sinne Wigmanin maalille saakka. Ja Wigman ottaa kyllä tämän vähän turhan löysästi. Siinä oli lähellä, että hän hukkaa kiekon tuohon kärkikarvaajalle. Ja täytyy ihmetellä tätä Ässien tämän hetken passiivisuutta. Kiekko ei lähde omista millään. Hyökkäjät karkaa tonne hyökkäysalueen lähes siniviivan tuntumaan jo. Ja puolustajat jää aivan yksin ja he joutuvat yrittää pitkiä avauksia. Jonkinmoinen tuska kuvastuu tästä ja sellainen epätoivoinen yrittäminen, mutta kolmannessa erässä, jos numerot ovat ainoastaan 1-0, niin silloin kaikki on niin pienestä kiinni. Kyllä, ehdottomasti. Toivonen, ottelun ainoa maali syntyy siis jo 4. minuutilla. Maalintekijänä oli Janne Lahti. Nyt on viimeinen minuutti toisesta erästä käynnissä. Leino katkaisee taitavasti S-hyökkäyksen. Leino tulee matalassa asennossa, Sprux ampuu, mutta ampuu ohi maalin. Kiekon perään Rob Heisey. 36 sekuntia erää vielä jäljellä. Näin lähtee jälleen Heisey liikkeelle. Kiekko ristikulmaan, jonne menee Ramsey. Väliin Snyder. Nyt nousee Toivonen tilanteeseen ja näin tulee HPK:lle jälleen vasta hyökkäyksen paikka. Leino! Ja Leino ampuu etunurkasta raskaasti ohi. Ja siinä oli kyllä loistopaikka HPK:lla siirtyä 2 maalin johtoon. 10 sekuntia erää jäljellä. HPK tulee jälleen. Leino ampuu suoraan kuitenkin puolustaja Toivosen luistimiin. Kiekon ottaa Lahti. Ja Lahti hakeutuu vielä vetopaikkaan. Laamanen vetää ajassa 39, 40 minuuttia täyttyy samalla, kun Jukka-Pekka Laamanen lataa numeroiksi 2-0. Kyllä oli eränlopetus siihen HPK:lta hieno. Leino, Lahti, mahtavaa työskentelyä tuolla kiekollisena. Pysyvät kiekossa, haastavat vastustajaa. Ja sieltä Laamanen pääsee kuin varkaan tuohon irtokiekkoon ja pistää sisään. Ässät lopettaa tämän erän pelaamisen sekunnin liian aikaisin. Kyllä.
Lahti tulee röyhkeästi keskelle, häiritään kova, toimittaa maalille, osuu siinä puolustaja taitaa polkkarin kautta mennä Laamaselle, joka siirtää 2-0 taululle. Tällä hetkellä Hämeenlinnan sankari on Janne Lahti. Se on hänen toinen tehopisteensä tässä ottelussa ja Laamanen maalin tekijänä. Tosin valotaululta sieltä ei vielä toista maalia näy, nyt näkyy. Se on viimeisellä sekunnilla. 39-59. Siinä maalin syntyaika 0-2. Laamanen maalin tekijänä.